Pari vuotta sitten. Täällä tapettiin jotain väkeä ja sikat. Kiitos. Hei, mikä toi on? Sitä se... Ai vittu! Älä koske! Se on kuollut! Ui vittu! Meidän täytyy soittaa poliisi! Älä mene! Hei, mä luin jostain. Hei, meidän täytyy... Mä en tiedä miten ton saa herätettyä ehkä eilen. Mä kuulin semmosesta kirjasta. Mikä sen nimi oli sen kirja? Mä en muista. Se oli joku musta messu tai semmonen. Se meni, et johon mitään. Herää! Voi vittu. Ei tää onnistu. Seitaan! Ei se varmaan ei toimi. Lähdään menemään. Voi vittu. Mie sille naamioisiin vaan. No ei sillä väliin. Toivottavasti se disko on edes mukaan. Perse, kun se loitsu ei toiminut. Oltais saatu tietää, mitä siinä. Et sä muistanut sitä? Nee! Mä menin lakkini sinne. No käy nyt hakeen sen satanan lakkiä. No, tässä sitten. Mä menen. Mä menin ihan hiljaa. Se heräs sittenkin elo. Voi vittu, se satanan loitsu toimi. Nyt mä muistan tän sen Jansson Vuorisen talo. Se tappoi täällä pari vuotta sitten. Mä muistan, kun mä luin lehdestä pari päivää. Mä kerroinkin sitä. Mitenkö mä yritin sen Jansson? Mun täytyy tappaa ennen kuin se lähtee taas tekemään niitä pahoja. Mun täytyy tappaa se. Tappaa! Tappaa! Vittu, mä tapan sut, mitä sä teit juuri polle. Sama mitä mä teen sulle! Eikö sä ota ne mun kaverille? Mummo, anna mä katson sun sijänne. Älä vittu riohu! Vittu! Isi, missä me ollaan? Vitun kakara, mä en tiedä vittu missä me ollaan. Mä en vittu tiedä missä me ollaan. Hei mä... Mitä vitus? Me varmaan ikinä tulla kotiin. Hei! Koska me tullaan kotiin? Hei mä kuulin mun kaveri kertoo, että he joskus tapettiin jotain. Mitä vittu se turpaskin tänne ketään tapettiin? Kato vaan... mummo, kato mummo. Me tapettiin silloin joku ihan varmasti. Saatana! Jumalauta! Mummo, mutta...
Vittu, missä sen kakaron saatana? Matka! Mitä? Janssoni! Joo, Janssoni talolla! Mun isä! Se taas on alkanut saa! Missä mun vitun taulu on? Matana! Janssoni, perkele! Auta! Mä tapot taas alkanut! Mä sut opeta! Vittuun tai pamahtaa! Veikkele! Auta! Nyt mennään kyllä reilua tappella! Älä soo! Vittu sä kuole! Mä sanon saatana! Vittu siis sä saatana kuole! Tää sun loppus, tajuaks sä se? Älä saatana! Ja kuoli saatana! Mä tapan sun, mä tapan sun ihan! Kuka vittu sä on? Me vittu homo! Sä vittu kuole! Kuole! Kuka vittu sä on? Tää kuole! Pysy kuolleena! Älä viitti vittu! Nyt sä itse saatana kuolit!